No niin, arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, tervetuloa takaisin Helsingin urheilutalolle. Jatketaan 42. kansainvälistä nyrkkeilyn GP-turnausta. Otetaan lauantain päivätilaisuus. Olette kaikki oikein lämpimästi tervetulleita. Okay, ladies and gentlemen, welcome back in Helsinki's Sport Hall and GP Tournament Saturday day event. Welcome and enjoy. Aloitetaan tämä päivätilaisuus sarjalla A-juniorit ja sarja 71 kiloa. This day event first out is 71 kilos kategoria kehätuomari referee Suomesta from Finland, Kari Åman. Arvostelutuomarit judges, judge number 1 England, judge number 2 Sweden, judge number 3 Denmark, judge number 4 German and judge number 5 Wales. Sarja 71 kiloa, 71 kilos kategoria, punainen kulma, red corner, Suomesta from Finland, Aleksei Pak. Erinomaista lauantai-päivää. Tervetuloa tänne Helsingin Kallion urheilutalolle seuraamaan jälleen kerran GB-turnausta. Nimeni on Olli Kallius, toimin tänään selostajanne ja kommentaattorina toimii kukas muukaan kuin Ami Nuri ja noin puolesta tervetuloa katsomaan GB-turnausta 42. kerran, jos muistan oikein. Kyllä, taidat oikein muistaa. Tässä meillä on alkuun ensimmäiseksi tämmönen, ei näytösottelu, mutta niin sanottu esiottelu. A-juniorit 71 kiloa kotimainen niin sanottu Hämeen taisto. Tampereen työväen nyrkkeilijä Touko Nyman vastaan Lahden Kaleva Aleksei Pak. Ennakko on aika itse asiassa tämäkin suhteellisen tasainen. Touko on Marut Lausti valmennettava erittäin hyvää kehitystä viime vuosina tapahtunut. Vasenkätinen nyrkkeilijä liikkuu hyvin jaloilla sisään ulos ja menee väistöillä sisälle hyvää kehitystä. Ja sitten Lahden Kalevasta Aleksei Pak. Taitonyrkkeilijä, etäisyysnyrkkeilijä, tykkää pitkillä suorilla nyrkkeillä ja iskee vastaan hyvin. Kari Korhosen opein aika klassista Lahden Kalevan nyrkkeilyä, eli tyylillisesti odotellaan ehkä, että sinisen kulman Touko lähtee pitää keskikehää ja Aleksei hakee tarkkoja vastaiskuja, mutta katsotaan miten lähtee ottelu tästä liikenteeseen. Aleksei Pakista mainittakoon, että aika hyvin pärjännyt kertaalleen, vaikka voittanut itse asiassa Jiminno Jooson muuta vuosi takaperin toki myös Jimille hävinnyt, mutta sieltä kova päänahka kertaalleen haettu. Hienosti, hyvin lähtee sinne ulkopuolelle. Touko aloittaa takakäden suoralla vartaloon. Paakka on lähtenyt aktiivisemmin liikenteeseen. Pas liikkuu ja lyö sen pitkältä, että nyt ei taida Touko ei ole vielä päässyt kiinni, että pääsi sinne puolikkaalle. Ei ole. Ihan ensimmäisessä osui yhden lyönnin, mutta sen jälkeen on Alex kyllä hyvin kontrolloinut etäisyyttä ja saanut muutaman tarkan osuman jo. Ja nimenomaan sivuttaisliikkeellä jälleen kerran. Hieno ohjaus ja sivuttaisliikkeellä turvaan. Aleksei Pak pitää lyödä just sen verran kuin pitää, ettei lähde lyömään hirveän paljon siihen, ettei Touko pääse mukaan. Hyvin nyrkkeilee Pak toistaiseksi. Omalta etäisyydeltä kykenee lyömään ja kun kaveri tulee, niin lyö vastaan ja liikkuu sivulle. Minuutin verran jäljellä ja punaisen kulman kannalta näyttää ihan hyvältä. Katsotaan miten sinne sitten lähtee kiristämään ruuvia, että pääsee omalle lyöntietäisyydelle. Kyllä voi olla pakko joutuu pikkusen aggressiivisemmin pienellä riskilläkin kohta yrittää etäisyyttä kiinni ottamaan. Vaikuttaa siltä, että vahvasti ensimmäinen erä menee toistaiseksi menossa kyllä kohtalaisen selvästi punaiseen kulmaan.
Kyllä. Tarkkaa nyrkkeilyä. On. Lahden Kalevan Aleksei Pakilta. Ei erittäin taloudellista. Ei hirveästi mitään ylimääräistä osunut. Selkeämmät osumat. Hallinnut ottelua nimenomaan tuolta ulkokehältä. Joo, sinänsä kaipaisin pientä hämyä, että ei menisi noin suoraviivaisesti. Pikkasen näytteisiin. Nyt menee niin suoraviivaisesti, että Pak kerkee lukemaan sen. Se on juurikin näin. Etenkin Aminhan myös vasenkätisenä nyrkkeilijänä tässä erittäin ammattimies asian tiimoilta. Kyllä se lienee yksimielisesti 10-9. Katsotaanko tuomarit samaa mieltä allekirjoittaneiden kanssa. Kyllä. 10-9 taitaa Englannin tuomari antaa jopa 8 sieltä punaiseen kulmaan. Taitava nyrkkeily Aleksei Pakilta, erittäin taloudellista. Hyvin piti tunteet kurissa ja pää kylmänä ja sen verran piti ja liikkui ajalta pois. Kyllä, nyt tarvitsisi Touko pikkusen lähteä vielä aggressiivisen rohkeammin, ehkä jopa pienellä riskillä tekemään kyllä ottelua, mikäli haluaa vielä ottelun voittaa. Toki Aleksella on vähän semmoista maneeria, muistan toki, että viime ottelusta aikaa, minkä on häneltä nähnyt, mutta vähän ollut maneeria, että välillä vähän väsähtänyt loppuun kohti. Katsotaan, että onko tänään suunta samanlainen, jos Touko pystyy tempoa nostamaan, mutta toistaiseksi se näyttää hyvä energiseltä. Ja myös kireässä kunnossa vaikuttaa olevan Aleksei Pakka. Hyvin treenallinen oloinen kyllä. Hyvin treenallinen oloinen kyllä. Sieltä heti takimainen vartalokoukku löytyy. Ja tosiaan tässä kun vasenkätinen ja oikeakätinen nyrkkeilijä vastakkain. Ja usein tämä perusajatus on, että molemmat yrittää kiertää sinne oman etukäden ja etujalan puolelle, eli sinikulmainen Touko sinne omalle oikealle ja vastaavasti taas punakulmainen Alex sinne omalle vasemmalle. On Touko lähtenyt vähän ahkerammin päälle. On varmaan kulmasta sanottu, että nyt pitää päästä sinne omalle lyönteelle, että ei voi jäädä sinne Pakin suorien päähän. Kyllä. Ja hyvin näyttää sanoa myös, että Pak myös tekee omia aloitteita, ei pelkästään odota vastaiskuja. Siinä hyvin Touko seuraa liikkeen. Mutta myös tossakin Pak ensimmäisenä on lyömässä, että kuitenkin tekee omia aloitteita. Siinä pikkusen tasapaino pettää, voiko pääsee takimaisella koukulla puolittaisesti kuittaamaan. Joo, se on tärkeää, että Pak tekee niitä omia aloitteita, ettei kaveri pääse sinne sitten kävelemään sinne lähelle, että pitää sen niillä yksittäisillä lyönneillä pitemmällä. Se on juurikin näin. Mutta muutaman kerran Touko jo päässyt tuohon vähän lähemmäs. Sitten vaan kun pääsisi siihen, niin ei ole syytä lähteä pois, kun isolla vaivan. Nyt esimerkiksi tossa taas. Turha otti pois. Nimenomaan. Sitten kun sinne kerran pääsee, niin syytä pysyä siellä niin toimistossa, mutta helpomminhan se on sanottu kuin tehty tunnetusti. Silloin etenkin kun on nyrkkiä ilmassa, sieltä erittäin puhdas, hieno takakäden suora Aleksei Pakilta. Pikkusen aktiivisempaa valmistelua kaipaisi ja sisälle menoa kaipaisi sinisen kulman Touko Nymanilta. Siinäpä olisi hyvä etukäden ohjauskoukku. Yleensä oikeakätisillä on vähän vaikeuksia vasurin kanssa, mutta Pak on hyvin ottava kaveri, on niin sanotusti vääräkätinen. Kädet ylös kuuluu kulmasta, kun Pak vähän jo laskee. Hyvin liikkuu Pak sivulle ja toiselle. Kyllä, taitavasti nyrkkeilee Aleksei Pak omaan silmään. Erittäin rentoa taloudellista taitonyrkkeilyä. Taitonyrkkeilyä nimenomaan kontrolloi ottelua itse, vaikka onkin ulkokehällä. Et tässä nimenomaan tässä hyvä sanoa, että välillä voi olla vaikea erottaa, että milloin joku on pakotettu menemään siellä köysiä pitkin ja milloin joku menee siellä omasta tahdostaan ja kontrolloi sieltä. Siinä pääsee Touko osumaan, mutta Alex tulee heti 2 kovalla lyönnillä takas. Joo. Tuossa pari kertaa Pak yrittänyt takimaista upparia takakädellä, niin luulen, että saattaa jossain kohtaa ihan osuakin, jos Touko sinne menee alakerran kautta. Kyllä se menee punaiseen kulmaan, vaan mitataan mieltä kakkoserästä. Kyllä mä uskon, että se menee punaiseen kulmaan, että oli hallintaa hänellä. Kyllä, ja näin se menee 10-9 joka tuomarilta. Tyyli puhdasta nyrkkeilyä punaisen kulman Lahden Kalevalta. Siellä Teemu Lindqvist, Kari Korhonen kulmassa, eli erittäin kokenut kulma Aleksei Pakilla.
Sitten taas Touko Nymanilla Suomen ykkösnaisvalmentajat Marjut Lausti ja Niina Petander. Sieltä myös ammattitaitoa ja kokemusta löytyy. Nyt tarvitsisi Toukon löytää joku pieni uusi vaihde silmään tähän viimeiseen erään. Toki se on hankala kaverin vastalyönnit ja omat tulee sen verran hyvin, mutta katsotaan mitä kolmas erä tuo tullessaan. Joo, nyt pitää Touko laittaa kaikki peliin, ja jos haluaa matsin voittaa, että nyt ei auta enää, jos voittaa pisteellä tämän 10-9. Niin kuin Marjo Toukon kulmasta sanoi, yläkroppa liikkuu ja tilaa pois. Ja niin pitäisi, mutta nyt ei vaan onnistua. Ei, yläkroppa pysyy kyllä kohtalaisen paikallaan. Noin. Joko yläkroppa kautta liikenne tai just tuolla jaloilla vähän ottaa irti ja menee, niin ei tiedä sitten milloin tulee. Mutta hyvä sivari pakilla. Kyllä. Ja tuntuu, että kerkee niin näkemään kaikki. Tuntuu, että aika vaivattomasti kerkee reaktiolla myös näkemään Toukon aloitteet. Ja tuolla kun olet lyhyempänä, niin on oltava koko ajan iholla kiinni, että pitää mennä niin kuin vauhdilla ja olla siellä sitten kun pääsee. Tuossa pitäisi nyt rummuttaa ja rouhia. Pak rentoutuu ja liikkuu vähän kädet alhaalla, mutta on kulmasta huudettiin, että ottele loppuun asti. Kyllä, mutta hienoa jälleen kerran, kun silmä toimii, niin kyllä. Silmä toimii, niin ei se välttämättä aina huono. Totta kai riskinsä siinä on, mutta tässä vaiheessa tuntuu, että kyllä tämä ottelu taitaa aika selkeästi mennä punaiseen kulmaan. Nyt siinä taas sais rouhia Alekseilta pienet niin sanotusti Meksikoslipit, eli face rollit siihen, taas hyvä kolmen suoran sarja. Kaunista nyrkkeilyä kyllä Aleksei Pakilta. Itse pidän tällaisesta taitavasta puolustusnyrkkeilystä ja Aleksei kyllä tekee juurikin sitä, lyö ja liikkuu, kontrolloi ottelua ulkokehältä kaukoetäisyydeltä, yhdistelee hienosti vastaiskuja ja omia aloitteita. Hienoa, tuli 10 sekunnin koputukset ja kohta julistetaan ottelun voittaja. No. Ensimmäinen ottelu taputeltu. Aleksei Pak, Touko Nyman. Se menee punaisen kulmaan Aleksei Pakille ja tämän jälkeen päästään sitten itse GB-otteluiden pariin. Niitä on tulossa tosiaan 7 kappaletta tässä päivätilaisuudessa. Ja siellä tulee seuraavaksi ottelu 186 kiloa, sen jälkeen 271 kilon ottelua, sitten 280 kilon ottelua. Punaisen kulman Aleksei Pak voittaa, yrittää nostaa, mutta ei noussut. Ja loppuun tosiaan vielä 292 eli Raskaansaaren otteluiden suomalaisia tänään mukana Topias Vaittinen seuraavassa ottelussa, Akseli Saurama ottelussa numero 3, Jaakko Haanpää ottelu numerossa 5 ja Hadi Dasling ottelussa numero 7. 6 kiloa 46 kiloa välikorjun kehätuomareiden Suomesta from Finland, Iani Rauma. Arvostelutuomari Jersey, ja tosiaan Sweden, number 3 Denmark, number 4 Germany, and number 5 Wales.